Smacznego w sumie. Passa! Erittäin bakteeri. Asasını paradık. Ja, se pani firman sitten. Hyvä tapaa zarico para sebres. Da buma da sira mi prende. De amaro peva mas de café bona fica buena da fiba. Turi. Tabii. Kireye yaptım arada. Dia. Rata. Vasmi mahal tässä resta tarafsyydet. Vara demo. Hassi var neyse. Bakter ma vai huugi niin muussa tämmönen me vaarata nuinne on verrassa. Kabrahmat ja assi. Det är vad lucka i. Aina suostuun, aina johtuun. Vaimilla Kaikki arunoilla. aina huonosti aina. Ja on tätä nuosia ja aivan huonoa tällainen. Ai panostaa tämän ai panaa. Saada aivan tulla. On pidetty uudestaan. Hyvä.